kaikki, mä oon Anne ja tänään mä esittelen tän tallin teille. Ja voitais aloittaa siitä, että tuolla mun takana on yksi talli ja sitten seuraavaksi voidaan mennä varustehuoneeseen. Nyt ollaan täällä varustehuoneessa ja täällä on siis varusteita tälleen. Täällä on meidän koirat yleensä. Tuossa on pari tyhjää harjapakkia, toisessa on kaviunkouppia. Ja sitten tuolla on takana tyhjä harjapakki. Ja tossa on 2 satulatelinettä, mutta meillä käytetään toista ratsastusloimilla. Noi on ratsastusloimia. Ja sitten tässä on myös satulahuopia. Tuon koiran nimi on Lulu. Ja tää on Jenna. Ja sitten tossa on Tassu. Sitten voitaisiin lähteä seuraavaksi esittelemään meidän estekalustoa. Tässä on nämä meidän esteet. Ja tässä on taas vähän lisäriimuja ja sitten tässä on meidän toinen talli. Ja tässä on meidän rehula. Sekä lantala on tuolla ja pesupaikka. Tässä on lumi ja täällä on pyry ja sitten on rölli ja tässä on Nalle. Ja täällä on Ritvis, sitten on Helmi, sitten on Siiri, sitten on Lilli ja sen varsan Mini ja sitten on Noora. Ja sitten on Hessu ja sen tarhakaveri Molla. Ja tässä Mollan tarhan vieressä on Onni. Ja tässä on Nova, tuolla on Uljas. Ja sitten tässä on Fatser ja tässä on Jekku. Tässä on Korppi ja tässä Kalle. Nyt lähdetään vielä katsoa leirikämppä. Ja siis täällä on meidän leirikämppä. Ja tuolla ylhäällä on pupuja ja niin. Kiitos kun katsoitte videon ja moi moi!